Sitten on pitänyt lähteä etsiä niitä. Lasse on voinut kävellä vaikka kilometritolkulla. Se oli ihan hermona, kun se lähti täältä. Ota vaan kuule, miten hermona se on, kun se kuulee kohta. Tai itse asiassa ei tarvi enää odottaa. Mä voisin Hyvä. Voitit ehkä just 2 tuntia lisää aikaa. Lopeta jo. Mietitään nyt vähän. Mitä tästä täytyy sun mielestä miettiä? Nellan terveyttä. Sä muistat varmaan ihan hyvin, mitä viimeksi kävi, kun sä sai tietää, että Kristian pettää sitä. Mieti, jos se sydän petti siitä, niin miten se reagoisi tähän? Ehkä on parempi, että se ei tiedä. Mun on aivan juttu ohi. Mä oon nyt oikeasti keskittyä ainoastaan Nellaan. Älä puhu paskaa. Te panitte viimeksi eilen. Mä näen Kristianin kalsarit jalla Samanassa. Se oli vika kerta. Ajattelen nyt ihan oikeasti Nellaa. Nella olisi joku, niin se ansaitsisi tietää. Mä oon ihan samaa mieltä. Mut sit ei seuraisi mitään hemmaa. Mitä pahaa siitä vois muka seurata? Fiskivuoria, riitoja, takuvuokran menetys. Joonatan maksaa takuvuokran. No, mihin mua enää tarvitaan? Kenelle mä enää teen hirvipaistia? Puolet porukasta on häipynyt Tallinnaan ja Katra ja Helika ei koskaan käy kylässä. Vaikka mulle. Ja kyllä mekin tullaan käymään. Paitsi jos sä annat niille syitä pysyä poissa. Mä melkein menetin sut. Edes tämmönen vanha mörökölli ei hevin toivu siitä. Sen takia mä halusin pitää sut vielä oman katon alla vähän aikaa. Kyllä mä tajuun. Mut silloin kun mä olin sairaalassa, mä pelkäsin, että mä en saa ikinä kokea tätä. Muuttaa ja omaa kotia. Mä vaan haluan aloittaa uuden vaiheen mun elämässä. Mut mä haluan, että sä oot mukana siinä. Voinko mä nyt edes kantaa pari muuttolaatikkoa?